Huomenta taas. Mä en tiedä, kuuluuko mun huomenet äsken, mutta nyt ilmeisesti kuuluu. Eli mä tuun semmoisesta ihmeellisestä työryhmästä tai ryhmästä kuin Opetushallituksen romaniväestön koulutusryhmä. Mä haluan tässä vähän mainostaa sitä sen takia, koska se on hyvin erityistä, että tämmöisellä valtion kehittämisvirastolla on tämän tyyppinen ryhmä, jonka työtehtävät on organisaation työjärjestykseen merkitty, nimenomaan romanien koulutuksen kehittäminen ja romanikielen ja kulttuurin edistäminen. Tämä on aika lailla erikoinen työtehtävä minulle, joka en ole romani. Mä ymmärrän hyvin, mitä tarkoittaa koulutuksen kehittäminen ja mitä tarkoittaa romanien koulutuksen kehittäminen, mutta se on vienyt, mä oon nyt monta vuotta ollut jo tässä tehtävässä ja se on vienyt aika pitkän ajan sisäistä, että mitä ihmettä virkamiehelle tarkoittaa romanikielen ja kulttuurin edistäminen. Se on aika mutkikas juttu, mutta meidän ryhmä tällä hetkellä koostuu kahdesta virkamiehestä, joista Satu Blomerus on romani ja meidän työkenttä on yhteisesti ajatellen äärimmäisen kiinnostava ja meidän yhteistyö on hyvin, hyvin kiinnostavaa. Mä en mitenkään voisi tehdä edes niitä tehtäviä yksin. Eli tämä on oikeastaan semmoinen, mitä mä haluan painottaa teille kaikille, että asiat, joita tehdään romanikulttuurissa ja romanien minkä hyvänsä asian edistämiseksi, niin se tulee kyllä tehdä romanien kanssa. Se viisaus ei niin kuin virkamiehen tämmöisen perusopetushallituslaisen päästä niin tule. Meillä on myöskin meidän ryhmällä semmoinen ohjausryhmä, joka koostuu osittain erityyppisistä eri alojen virkamiehistä, mutta myöskin romaneista. Esimerkiksi Suomessa, niin kuin varmaan aika monet teistä tietää, niin toimii romaniasiain neuvottelukunta valtakunnallisesti ja sitten siinä on tämmöisiä alueellisia romaniasiain neuvottelukuntia, niin näitä asiantuntijoita, romanitaustaisia, on mukana meidän ohjausryhmässä sekä sitten ihan erilaisia romanitoimijoita muuten. Eli tämä ehkä hieman taustaksi. Mun otsikossa lukee, että romanien koulutus Suomessa. Mä en mene ihan heti tähän katsaukseen, josta mulla on lähinnä nyt kerrottavaa sen ajankohtaisuuden vuoksi, mutta kerron sen verran, että Opetushallituksessa oli mahdollisuus vuonna 2008 ensimmäistä kertaa jakaa kunnille valtionavustusta romanioppilaiden perusopetuksen tukemiseen. Ja siis tämä on myöskin aika erityistä. Ja me saatiin semmoinen 40, muistaakseni tasan 40 kuntaa sitten vuosien varrella haki tätä valtionavustusta. Ja ne oli sellaisia kuntia, että vaikka se kuntaluku ei kuulosta kovin suurelta, niin ne oli kuntia, joissa oli paljon romanioppilaita. Eli me laskettiin, että hyvin suuri joukko perusopetuksen romanioppilaista oli tämän tuen piirissä. Nyt tänä keväänä oli ensimmäinen vuosi, jolloin tätä valtionavustusta ei saatu, mikä osittain
varmaan heijastaa, ellei kokonaan heijasta valtion tilannetta. Raha on aika tiukilla, mutta se heijastaa myös tietysti sitä, että tätä työtä on tehty aika pitkään ja tämä on kuitenkin ollut tällaista vuosittaista hankerahaa. Eli täytyy sanoa, että me ollaan oltu iloisia niin pitkään kuin sitä kesti. No, nyt voidaan tietysti kysyä, että mitäs nyt romani oppilaille kuuluu perusopetuksessa. Meidän ryhmä teki tuossa lukuvuonna 2011 ja 10 ja 11 semmoisen selvityksen, missä kysyttiin romanioppilailta itseltään perusopetuksessa sekä heidän huoltajiltaan sekä sitten Suomen perusopetuksen rehtoreilta, että miten romanioppilaat pärjää perusopetuksessa. Ja ihan lyhyesti sanottuna sen selvityksen tuloksissa kävi ilmi, että suurin osa, semmoinen noin 80% romanioppilaista pärjäsi ihan oikeastaan samalla tavalla kuin kaikki muutkin oppilaat. Et siellä oli hyvin pärjääviä ja huonosti pärjääviä, mutta että rehtorit katsoi, että samalla tavalla. Mutta sitten siellä on huolestuttava joukko, vaikka se on numeroissa aika pieni joukko, mutta siellä oli kuitenkin sellainen porukka, joka putosi koulutuksesta, ei saanut suoritettua oppivelvollisuutta ja ihan selvästi heillä oli paljon muitakin ongelmia, että siellä oli siis tämä koulupudokkuus juonsi semmoiseen pitkäaikaiseen ongelmavyyhtiin, miten rehtorit sitä kuvaili. Ja meidän ongelmahan ehkä siinä vaiheessa oli se, että meidän oli aika vaikea tämmöisenä helsinkiläisenä, valtakunnallisena, isona organisaationa niin kuin osoittaa sormella niitä romanioppilaita, jotka oli jo pudonnut. Et me oltiin tavallaan niin kuin askeleen myöhässä. No, mä jatkan oikeastaan tästä teemasta sitten, kun pääsen tähän varsinaiseen päivän aiheeseen. Mut haluaisin oikeastaan sanoa tähän saumaan, että hyvin monesta kunnasta, jossa tätä valtionavustusta on ollut, niin se ei ole ollut helppoa kehittämistoimintaa. Siellä on monissa kunnissa niin kuin ollut kaikenlaisia mutkia, mutta siellä on tapahtunut. Siellä on tapahtunut erittäin paljon ja siellä on ehkä ensimmäistä kertaa niin romanioppilaat tullut jollain tavalla ja heidän pärjäämisensä ja heidän ei-pärjäämisensä niin tullut jollain tavalla näkyväksi koulussa. Nyt tällä hetkellä, kun mä oon lukenut niitä viimeisimpiä raportteja näistä kunnista, kun he ovat vuosittain joutuneet kertomaan, että mikä se tilanne oikein on, että mitä he on tällä rahalla tehnyt. Ja mä oon puhunut näiden koordinaattoreiden kanssa eri kunnissa, niin tilanne on kohtuullisen hyvä siellä perusopetuksessa. Eli se suurin ilonaihe on tällä hetkellä, että aika monessa kunnassa niin kouluissa koetaan, että romanioppilailla niin kuin menee hyvin, että oppivelvollisuus tulee suoritettua ja ei ole mitään sen kummempaa. Nyt sitten niin. Suomessa on
mä en tiedä, oletteko te ehkä puhunut tänään jo, mutta Suomessa on tehty vuonna 2009 ensimmäinen romanipoliittinen ohjelma. Ja siinä ohjelmassa opetushallitukselle annettiin tehtäväksi, tai sanotaan, että siellä oli toimenpide, jonka opetushallitus otti tehtäväkseen, tehdä tällainen selvitys aikuisten romanien koulutustaustoista, aikuisten romanien koulutustarpeista, heidän näkemyksistään, ajatuksistaan, kaikesta, joka liittyy koulutukseen. No nyt tässä oikeastaan täytyy taas mainostaa niin kuin sitä romanien kanssa tehtävää yhteistyötä. Me ei ikinä oltaisi saatu, vaikka meillä on Satu Blomerus, romanityöntekijä, mun kollegana, niin me ei oltaisi kyllä kahdestaan saatu aikaiseksi tämmöistä selvitystä. Se on nyt tällainen kirjanen, jonka mä voin oikeastaan laittaa kiertämään. Ja sitä on mulla muutama täällä mukana, että jos joku on kiinnostunut, niin mä mielellään jätän. Mutta tämän selvityksen tekeminen tarkoitti kyllä sitä, että me tarvittiin hyvin paljon apua valtakunnallisesti. Erilaisia ihmisiä, jotka ensinnäkin vei viestiä meidän puolesta, että tämmöinen asia on tärkeä. Se selvitys pohjautui tämmöisiin neljään eri kyselyyn. Eli tämä kyselyiden tekeminen romaniväestön keskuudessa, niin siinä on aina semmoinen pieni jännitysmomentti, että millä tavalla ihmiset kokee, että mitä se tieto on, mitä halutaan kerätä ja mihin se tieto joutuu. Eli siinä on aika isosta luottamustekijästä kysymys. Meillä oli hyvin suuri 17 henkilön romanitaustaisten henkilöiden verkosto Suomessa, jotka teki aivan pyyteettömästi tätä tiedotustyötä ja keräsivät myöskin näitä kyselylomakkeita, jakoivat niitä romanien keskuudessa omilla alueillaan. Ja siis täälläkin Ramona on ollut yksi hyvin aktiivinen, voi olla, että täällä on muitakin Pohjois-Suomessa. Henry Lindgren ainakin oli hyvin aktiivinen myös, mutta mä en nyt näe häntä. Mutta joka tapauksessa niin tämä oli aivan ensiarvoisen tärkeä asia. Et kiitoksia vaan. Tässä on moneen kertaan kiitelty, mutta edelleenkin kiittelen. Näitä kyselyitä tehtiin siis neljä, ne oli kaikki anonyymejä ja siellä oli semmoinen oikeastaan niin kuin kaikkein tärkein kysely oli aikuisille romaneille itselleen, näin mä sanoisin. Sitten kolme erilaista kyselyä oli aikuisia kouluttaville oppilaitoksille, ammatillisille oppilaitoksille, aikuislukioille ja vapaan sivistystyön oppilaitoksille. Nämä oli jotenkin helppoja teknisesti nämä oppilaitoskyselyt, kun ne vaan surautettiin sähköisesti näille oppilaitoksille suoraan ja sitten he vastasivat tai eivät vastanneet, mutta et niiden tulosten käsittely oli hirveän helppoa just tästä sähköisyydestä johtuen. Mutta tämä onneton aikuisten romanien kysely, kun se tehtiin sähköisenä, niin me saatiin 67 vastausta. Sellaista vastausta, mitä voitiin hyödyntää. Eli tässä vaiheessa
meille tuli semmoinen tilanne, että tämä meidän verkosto rupesi jakelemaan ihmisille paperilla näitä lomakkeita. Ja tämä lomake oli äärimmäisen raskas. Eli se olisi ollut aivan kenelle hyvänsä raskas, mutta me toivottiin, että vastaajina olisi hyvin erityyppisiä ihmisiä, eri tavalla koulutettuja, kouluttamattomia, aivan kaikenlaisia aikuisia romaneja. Eli mä olen kyllä ihaillut sitä niin kuin projektina, että me saatiin sitten niinkin paljon kuin 327 tämmöistä täytettyä vastausta romaneilta. Ja sitten tuossa näkyy, minkä verran saatiin näiltä oppilaitoksilta. Se, mikä siellä oli hirveän mielenkiintoista näissä romanien vastauksissa, yksi avainkysymys oli, että onko oppivelvollisuus suoritettu. Siellä oli myös yli 65-vuotiaita, eli vanhoja ihmisiä, jotka on käynyt kansakoulua aikoinaan, mutta te näette, että tilanne on aivan hurja. Siellä on tuossa vanhimmassa ikäluokassa niin naisista onnistunut puolet suorittamaan oppivelvollisuuden, miehistä ei yksikään. Eli se on 25% kaiken kaikkiaan. Tämä oli hyvin pieni toi otos tässä vanhimmassa ikäluokassa, mutta mun mielestä se joka tapauksessa kertoo jotakin. Sitten siellä oppivelvollisuuden suorittaminen nousee reippaasti, jopa niin, musta tämä on kuvana kauhean hieno, että jos yli 65-vuotiaista miehistä ei yksikään ole suorittanut otoksessa oppivelvollisuutta, niin 18-24-vuotiaista naisista 100% on suorittanut. Eli te huomaatte, että naiset on jotenkin tässä nyt etuvartiossa. Että heillä niin kun selvästi tässä koulunkäynnissä on vähemmän ongelmia. Ja mikä on hirveän mielenkiintoista sikäli, että meille tulee jatkuvasti, tai ei nyt jatkuvasti, mutta säännöllisin väliajoin kuitenkin tulee Euroopan neuvostosta ja ties mistä kyselyjä siitä, että mitä Suomi aikoo tehdä tyttöjen, romanityttöjen koulutuksen pulmien eteen. Tämä on aika liikuttavaa kyllä, että meidän täytyy kyllä tehdä jotain romanipoikien koulutuksen eteen. Että no, nyt en siirry feministilinjalle, mutta tämä on tilanne. Siinä kirjasessa, jonka mä laitoin kiertämään, niin me yritettiin ottaa hyvin paljon suoria vastauksia sieltä kyselystä. Ne oli kauhean hienoja vastauksia. Välillä hyvinkin vaikeita ajatuksia, niin vastaajat osas sanoa jotenkin ihan mahdottoman ytimekkäästi, että sillä tavalla, että virkamies oli ihan kateellinen. Ja ne oli aika liikuttavia vastauksia sen puolesta, että tässä kysyttiin kuitenkin hirveän herkkiä kysymyksiä elämästä ja kokemuksista ja niin kuin vaikeita asioita. Niin ihmiset oli ihan äärimmäisen rehellisiä.
Koska se oli niin harvoin, kun olin koulussa. Voiko sitä ton tehokkaammin sanoa? Kun en käynyt koulua, kun ei kiinnostanut. Nämä ei varmaan ole kauhean kiinnostavia asioita. Mä taidan hypätä näiden ohi, mutta tässä me ollaan luokiteltu vaan näitä, että millä tavalla Etelä-Suomessa, Itä-Suomessa, Länsi-Lounais-Sisä-Suomessa ja Pohjois-Suomessa niin miehet ja naiset oli vastannut. Ja sitten tässä on ikäluokittain, miten oltiin vastattu. Nyt on aika usein törmätty viime vuosina, siis Opetushallitus ihan omana itsenäänkin on monta kertaa sanonut eri yhteydessä, me ollaan kirjoitettu, että romanioppilaita on siirretty paljon erityisopetukseen. Ja siitä on tullut jotenkin sellainen ikään kuin jämäkkä fakta. Tässä on kysytty romaneilta itseltään. Meillä on ollut semmoinen käsitys, että noin puolet on takavuosina, siis tässä on lainsäädäntö muuttunut, että nykyään erityisopetukseen nyt ei niin vaan siirrellä, mutta aikaisemmin takavuosina niin meillä on ollut käsitys, että noin puolet romanioppilaista on ollut erityisopetuksessa. Ja nyt tässä kysyttiin pelkästään sitä, että ovatko he olleet yleisopetuksen, erityisopetuksen tai muussa ryhmässä. Eli tässä ei kysytty esimerkiksi sitä, että ovatko he olleet erityisopetuksen ryhmässä jotenkin osa, miten sitä sanotaan, virallisesti osa-aikaisesti tai osittain tai väliaikaisesti. Mutta joka tapauksessa niin me oltiin hyvin yllättyneitä siitä, että 80% aikuisista romaneista kertoi olleensa yleisopetuksen ryhmässä ja vain 18% sanoi olleensa, mutta tämä todennäköisesti tarkoittaa niin kuin koko aikaista erityisopetusta. Toi muu ryhmä, niin se on, muistaakseni siellä oli näitä vanhempia henkilöitä, jotka kertoivat olleensa apukoulussa. Romanit vastasivat myöskin siihen, että millä lailla he ovat suhtautuneet opetushenkilöstöön, siis he ja heidän perheensä ja sitten heidän kokemuksensa siitä, että miten opetushenkilöstö on suhtautunut heihin oppilaina ja heidän perheeseen. Eli nyt jos ajateltaisiin, että semmoinen paras mahdollinen tilanne olisi varmaan se, että toi sinisen ja punaisen raja menisi tuossa aivan keskellä, niin tässä näkyy se, että romanit ikään kuin ovat kokeneet, että he ovat suhtautuneet paremmin kuin mitä heihin ollaan suhtauduttu. Mutta tämä ei ole kuitenkaan ihan mahdottoman huono kuva muuta kuin noiden vanhempien osalta. Et tässä ehkä voi ajatella sellaista yleistä psykologiaa, että ihmisethän helposti aina itse suhtautuvat hieman paremmin kaikkiin muihin kuin muut suhtautuvat itseen. Mä en tiedä. Ehkä ei kannata vetää hirveän pitkälle meneviä, mutta sitten näissä avovastauksissa tuli selvästi esille se, että kiusattiin romanioppilaita. Siellä oli yksinäisyyttä paljon. Sitten oli myös aika paljon tällaisia vastauksia, että vastaaja sanoi, että ei ollut mitään ongelmia.
Et meitä oli paljon romanilapsia, joka päivä oli mukavaa. Ja meillä oli hyvin paljon semmoisia kysymyksiä, mitkä liitty siihen, että miten vanhemmat esimerkiksi tuki sitä koulunkäyntiä, että oliko kotoa käsin niin kuin semmoinen selkeä pakko, että kouluun on mentävä, niin siellä oli hyvin sekalaisesti, että jotkut kokivat, että koulua vaan piti käydä. Ja sitten oli ihan toisenlaisia, jotka sanoivat, että kotoa ei saanut minkäänlaista apua eikä myöskään koulusta. Tässä oli yksi kysymys siitä, että miten romanikieli ja kulttuuri on eri-ikäisillä romaneilla huomioitu. Niin te näette, että nuo vanhimmat ikäluokat, niin sitä ei ole huomioitu. Ja sitten kaksi nuorinta ikäluokkaa, niin se osuu semmoiseen saumaan, että romanikieltä ruvettiin opettamaan niissä kouluissa, missä nyt oli opettaja saatavilla. Ja siis tämähän on oma mutkikas vyyhtinsä, että missä sitä opetetaan ja missä ei. Mutta kuitenkin niin toi sininen osuus kasvaa selvästi nykyaikaan tultaessa. Tukiopetuksesta kysyttiin. Tässä on ihan sama asia, että vanhimmat ikäluokat koki, että he ei ole oikein saanut tukiopetusta eikä mitään muutakaan tukea. Ja tämä nuorimpien ikäluokkien romanivastaajien tuen saannin kokemus, niin se on varmaan aika lailla, jos kysyttäisiin ihan valtaväestön lapsilta tänä päivänä, niin varmaan ton verran olisi niitä, jotka sanoisivat, että en saa riittävästi. Mä olettaisin. Tässä on sitten opinto-ohjauksen riittävyydestä, ja tämä on heti niin kuin huonompi kuva, että sitä, mutta sekin paranee niin kuin nykyaikaan tultaessa. Tämä opinto-ohjaus on aivan äärimmäisen tärkeä romanioppilailla. Että vaikka tässä on vähän niin kuin tällaisesta historiallisesta aineistosta kysymys, niin se on semmoinen kyllä, mitä me pidetään ihan koko ajan koulujen kanssa yllä. Että kun meillä on siitä perusopetuksen selvityksestä, joka tehtiin muutama vuosi sitten, niin siinä näkyy selvästi, että ne romanioppilaat, joille annettiin opinto-ohjausta ikään kuin romanioppilaina, niin he siirtyivät toiselle asteelle. Tämä on mielenkiintoinen juttu, koska mä olen sanonut jossain opo-seminaarissa tästä, että romanioppilaat pitää kohdata romanioppilaina, ja aika monet opot on sanonut, että miksi ihmeessä, että romanioppilaathan saa sen saman ohjauksen kuin kaikki muutkin oppilaat. Mutta siitä meidän selvityksestä näkyy semmoinen ihmeellinen seikka, että romanioppilaat ikään kuin helposti kokivat, jos opo puhuu niin kuin koko luokalle, niin romanioppilaat saattoivat ajatella, että tämä ei koske meitä. Ja tämä on semmoinen erityisyys, mikä niin kuin kannattaa ottaa huomioon. Sitten näiltä kaikilta vastaajilta kysyttiin, siis jotka ei ollut saanut päättötodistusta, niin heiltä kysyttiin, että miksi ei. Niin siellä siis vanhimmasta oikeastaan nuorimpaan, niin pääsääntöisesti syyt oli tällaisia. Vanhimmilla se oli aivan raadollista huono-osaisuutta, asunnottomuutta, muuttoja. Sitten oli paljon sellaisia vastaajia, jotka kertoivat, että
että heidän piti opetella perinteisiä elinkeinoja, että he ei niin kuin ikään kuin ehtineet olla koulussa sen takia, että vanhemmat antoivat sitä, mikä oli tärkeintä. Ja sitten siellä oli tämä kiusaaminen, syrjintä, ulkopuolisuuden tunne, niin se oli melkein läpi linjan. Mutta sitten tämä varhainen perhe-elämä, niin se näkyy niin kuin vielä jossain määrin vielä tänäkin päivänä, tai siis sillä nuorimmalla ikäluokalla. Ja sitten toi kukaan ei vaatinut päättötodistuksen suorittamista, niin se näkyy selvästi. Ja sitten oli paljon sellaisia, jotka kuvailivat monisanaisesti omaa laiskuuttaan ja osaamattomuuttaan ja motivaation puutetta ja kiinnostuksen puutetta. Eli nämä olivat jollain tavalla ihan uskomattoman rehellisiä kertomuksia. Mutta toi varhainen perhe-elämä, niin se on sellainen asia, mikä romanin väestön, että mä en niin kuin siihen virkamiehenä puutu, enkä rupea kauheasti sitä tässä setvimään, mutta varmasti niin kuin romanin väestön kannattaa sitä keskuudessaan pohtia, koska se edelleenkin näkyy niin selvästi tuossa yhtenä semmoisena vaikeutena. No, tässä näitä taas on näitä syitä koulun keskeytymiseen. Tässä kuvassa näkyy, me kysyttiin, että miten monessa koulussa oppivelvollisuus on, tai miten montaa koulua he ylipäätänsä, tässä ei ollut niistä pelkästään kysymys, jotka on suorittanut oppivelvollisuuden, vaan kaikista. Niin toi 55% oli sellaisia ihan normioppilaita, jotka oli todennäköisesti siirtynyt alakoulusta yläkouluun. Ja tämä ongelmallisin joukko on toi vihreä joukko, jotka oli käynyt 4-12 eri koulua. Ja silloin siis kaikki koulutuksen ammattilaiset tietää, mitä se tarkoittaa. Että ei tiedä hyvää kyllä oppivelvollisuuden suorittamiselle. Me sen verran, tässä oli aineistoa niin valtavan paljon, mutta sen verran uteliaisuutta me kurkattiin tota porukkaa, tota vihreän alueen 22%, jotka oli käynyt näin monessa koulussa, niin heistä kyllä näkyi ihan selvästi, että se oli just sitä joukkoa, joka ei ollut saanut kovinkaan usein oppivelvollisuutta suoritetuksi, mikä nyt ei yllätä. Tässä on syrjinnän kokemuksesta kuva, eli yli puolet on kokenut syrjintää perusopetuksessa tai sitten tuolla kansakoulussa. Tässä näkyy toisella tavalla käsitelty, eli ikäluokittain. Niin joku on kysynyt multa, että minkä takia toi vanhempien ikäluokkien syrjimättöm, miten sitä sanotaan, heidän osuus, jotka eivät ole kokeneet syrjintää, että miksi se on noin iso, niin kyllä me Satu Blomeruksen kanssa sitä pähkäiltiin ja tultiin kyllä sen aineiston tiimoilta siihen tulokseen, että ei koe syrjintää, jos se ei ole koulussa. Että se vähän niin kuin selitykseksi. Mutta huomaatte selvästi, että nuorimmalla ikäluokalla toi palkisto kasvaa, jotka eivät ole kokeneet syrjintää. Mutta
Tämä on edelleenkin tänäkin päivänä yksi ihan vakava juttu. Että ja sitten tässä täytyy muistaa sellainen, se ei tullut ehkä niinkään tässä selvityksessä esille, mutta siinä perusopetuksen selvityksessä tuli hyvin vahvasti, että romanioppilailla on meidän ymmärryksen mukaan niin kuin aika rankka toleranssi siihen syrjintään, että he ei ihan pienestä niin kuin puhu syrjinnästä, että se voi olla hyvinkin rankkaa. Tämä on tietysti kauhean kipeä juttu, että siinä aineistossa näkyy selvästi, että jotkut opettajat ensinnäkään eivät ottaneet syrjintää ja kiusaamista niin kuin todesta. Ja sitten siellä näkyi myös, että jotkut opettajat ovat itse syrjineet. Tuossa on esimerkiksi yksi tuommoinen aika kuvaava tällainen vanhemman miehen vastaus, että ainainen muistutus siitä, että olen romani, eikä teistä romaneista voi tulla mitään. Että ei silloin koulunkäynnistäkään voi tulla mitään. Siellä näkyy myös sellaisia vastaajia, jotka olivat kokeneet rankkaa syrjintää, mutta jotka olivat sisuuntuneet siitä aivan äärimmäisesti. Mutta ne oli aikamoisia erityisyksilöitä. Ainoastaan yksi vastaaja, voitteko kuvitella, niin kertoi, että äiti hoiti homman kotiin. Siis se tyypillinen tilanne oli, että nämä aikuiset romanit kuvauksensa mukaan, niin he eivät lainkaan puhuneet näistä niin kuin rankoistakaan kiusaamisasioista kotona. Et se oli niin kuin jotenkin hurjaa, mutta yksi nainen oli puhunut oikealle henkilölle ja äiti pisti asiat reilaan. Sitten tässä on, mä kerroin, että me lähetettiin näille oppilaitoksille myöskin sähköinen lomake ja saatiin tämmöinen tieto, että ammatillisissa oppilaitoksissa, näähän on siis minimimääriä, koska romanioppilaita tai opiskelijoita ei millään tavalla niin rekisteröidä, niin tämä tarkoittaa sitä, että jos he ovat itse niin kuin sanoneet opettajille tai henkilökunnalle, että jotenkin antaneet ymmärtää, että ovat romaneja, niin ne näkyvät tässä nyt. Mutta että nämä on ehdottomasti minimimääriä, että siellähän voi olla niin kuin paljonkin sellaisia, joista ei tiedetä, varsinkin isommissa oppilaitoksissa. Eli siellä on siis ammatillisissa 168 ja aikuislukioissa 13. Eli tämä on nyt vähän ankea luku suomeksi sanottuna. Vapaan sivistystyön oppilaitoksen kaikki romaniopiskelijat osoittautuivat, että he opiskelevat kansanopistoissa. Mutta mä palaan tähän. Ruotsinkielisiä opiskelijoita oli ihan muutamia, mutta me ei huomioitu heitä näissä tuloksissa mitenkään, koska siinä tulee sitten niin kuin sellaisia tunnistettavuusjuttuja, että katsottiin, että heitä oli niin hirveän vähän. Ehkä tässä vaiheessa sanon, että ruotsinkieliset oppilaitokset saattaisi olla ihan hyväkin kanava romanien kouluttautumiseen, koska aika monet romaneista
mutta en osaa sanoa miten monet, mutta tiedän, että on sellaisia, jotka niin kuin aika hyvin puhuvat ruotsia. Ja siellä saattaisi olla niin kuin pienempiä ryhmiä ja kaikkea, että se olisi ihan niin kuin ajattelemisen arvoinen kanava. Sitten tässä näkyy se, että minkälaisia kokemuksia romaneilla oli siis niin kuin oppivelvollisuuden jälkeisestä koulutuksesta. Niin siellä te huomaatte, että siellä on hirveän vähän huonoja kokemuksia. Että aikuiset ovat kokeneet niin kuin äärimmäisen myönteisesti. Siellä on siis aina niin kuin kaikissa kyselyissä on aika iso joukko niitä, jotka ei osaa sanoa. Mutta että noita punaisia rantuja, niin ne on aika kapeita kuitenkin. Ja nuorimman ikäluokan kohdalla, niin siellä ei ole yhtäkään semmoista, jolla olisi huonoja kokemuksia. Romaneilta itseltään kysyttiin tämän kuvan mukaan se, että minkälainen koulutus heillä on, ja kysyttiin nimenomaan, että onko ammatillista tutkintoa. Niin kaikista vastaajista 39% oli suorittanut jonkun ammatillisen tutkinnon. Tässä näkyy osittain nuorisopuolen tutkinnot myöskin, koska tässä on 18-vuotiaista saakka. Mutta sitten suurin osa oli tietysti ammattitutkintoja, joita, ja monet olivat suorittaneet jopa useita ammattitutkintoja. Tämä on sitten kuva, jossa näkyy just toi, että 82% heistä oli suorittanut nimenomaan ammattitutkinnon. No tässä on mielenkiintoinen kuva. Mitäs sanotte? Tässä on miehet ja naiset. Eli 85% vastaajista oli naisia. Anteeksi, ei vastaajista, vaan tämä on nimenomaan ammatillisten oppilaitosten vastauksesta piirretty kuva. Eli naisopiskelijoita on valtavasti enemmän. Tässä oli semmoinen huono sattuma, että yksi oppilaitos juuri tänä vuonna, siis sinä lukuvuonna, kun tätä tehtiin, niin oli tehnyt sellaisia koulutuspaketteja, jotka oli suunnattu ikään kuin romaninaisille. Mutta että se vääristää tätä kuvaa vielä niin kuin edelleen naisten eduksi. Mutta siis mä en nyt muista, mä laskin niin kuin ilman näitä koulutuksiakin naisten osuus oli iso. Ja siitä ammatilliset oppilaitokset lähetti sellaisia avovastauksia, vaikkei kauheasti kysyttykään, niin he ikään kuin itse sanoivat, että naisilla on tapana ottaa joku kaveri, tai ehkä kaksikin, tai ehkä parhaassa tapauksessa kolmekin ystävää mukaan sinne koulutukseen, että nämä miehet on usein sellaisia yksinäisiä opiskelijoita. Meillä on ollut hirveän pitkään semmoinen käsitys, että romaneita opiskelee paljon sosiaali- ja terveysalalla, niin kuin nykyään sosiaali-, terveys- ja liikunta-ala. Ja sitten varmaan niin kuin humanistisella ja kasvatusalalla. Ja miehiä oletettavasti tekniikan ja liikenteen alalla, mutta tämä näyttää, että oppilaitosten mukaan romaniaikuisia opiskeli lähestulkoon ihan kaikilla, siis varsinkin näillä suurilla aloilla, niin he olivat ottaneet kyllä niin kuin ammatillisen koulutuksen haltuun
hyvin. Sari, moneen asti mä saan puhua. Okei. Me kysyttiin myös näiltä oppilaitoksilta, että miten romaniopiskelijat, aikuiset, miten he suoriutuivat opinnoissaan. Ja meillä oli siis vertailuluku 3, joka tarkoitti, että henkilökunta vertasi niin kuin kaikkiin opiskelijoihin, kaikkiin muihin opiskelijoihin. Et 3 oli semmoinen keskimääräinen vertailuluku. Ja romaniopiskelijat suoriutui kyllä aika lailla samalla tavalla, että aavistuksen, mutta noi on sellaisia niin pieniä eroja, että ei niillä ole oikein mitään väliä, että opintojen keskeytyminen oli ehkä se heikoin, että romaniopiskelijat keskeyttivät hieman useammin kuin muut, mutta sekään ei ole musta ihan vallan huono, että 2,7. Henkilökunta mietti myös sitä, että mitkä on niitä syitä, miksi romaniopiskelijat keskeyttää. Ja siellä oli siis toi heikko motivaatio ja heikot opiskeluvalmiudet, ja ne varmaan liittyy toisiinsa. Ja sitten siellä oli tämmöinen perhesyyt, mikä ei ihan täsmälleen auennu, että mitä se tarkoitti. Mutta sekin on sellainen asia, mitä nyt on virkamiehenä aika vaikea kommentoida, mutta romanit varmaan itse tietää hyvinkin täsmälleen, mitä se tarkoittaa. Tässä ei ole mitään kauhean merkillistä, mutta se, minkä mä haluaisin nostaa, vaikka se on vain 5%, niin tämä vaikeudet työssä oppimis- tai oppisopimuspaikan saamisessa, niin tämä on sellainen kohta kyllä, että yhdenkään opiskelijan opintojen ei pitäisi keskeytyä sen takia. Ja mä en muista nyt, joo, meillä oli erillinen kysymys näille oppilaitoksille siitä, että onko romaniopiskelijoille helpompaa vai vaikeampaa hommata näitä oppimiseen liittyviä työpaikkoja, niin kyllä se oli selvästi vaikeampaa. Ja tämä on yksi, mä lopuksi esittelen jotain meidän johtopäätöksiä, niin tämä pitää myöskin ottaa vakavasti. Nyt tultiin vakavamieliselle alueelle. Eli mä kerroin tuossa aikaisemmin, että aikuislukioissa opiskeli yhteensä 13 henkilöä. Niin, Susanna, kommentoi joo. Tähän väliin. Nyt 2013 ja 2014 vuoden jälkeen tässä on tapahtunut muutosta. Esimerkiksi opinportailuhankkeen piirissä on useampia. Joo, mä tiedän. Mutta tämä oli niinku tämän vuoden tilanne. Ja kyllä mä näen, siis Ouluhan on etuvartiossa tässä, että se voi hyvin olla, että näistäkin on niin osa ainakin täältä. Kyllä tämä täytyy tulkita sillä tavalla, että romanit ei tunne aikuislukijoiden mahdollisuuksia, mikä tietysti tekee aika kovan piston mun sydämeen myöskin, että se on nyt yksi sellainen asia, mikä meidän pitää ottaa huomioon jatkossa. Näiltä aikuislukijoilta kysyttiin sitten, että millä tavalla niin kuin romaniopiskelijat suoriutuu verrattuna muihin. Ja tuossa keskimmäinen palkki näyttää sitä 3.
Eli siinä on tämä muut opiskelijat sekä aikuisten perusopetuksessa ja lukiokoulutuksessa. Niin te huomaatte, että romaniopiskelijat suoriutuu aikuisten perusopetuksessa huonommin kuin muut opiskelijat aikuisten perusopetuksessa. Mutta sitten siellä on yllätys, romaniopiskelijat aikuisten lukiokoulutuksessa, siellä on äärimmäisen motivoituneita opiskelijoita, jotka pärjää paremmin kuin muut opiskelijat keskimäärin. Ja tämä tuli myöskin siinä, jotkut opettajat niin, tai rehtorit tässä tapauksessa, niin kirjoitti aika paljonkin siis sellaisia avovastauksia siitä, että miten hurjan motivoituneita sitten ne, jotka lukioon lähti suorittamaan, niin heille ei ollut ongelmia. Tämä kuvaa nyt samalla tyylillä, niin tuo keskimmäinen on se keskimääräinen suoriutuminen muilla. Niin miten ohjaus- ja tukipalveluja käytettiin siellä romaniopiskelijoiden parissa. Eli sekä aikuisten perusopetuksessa että lukiokoulutuksessa niin käytettiin vähän enemmän kuin opiskelijat keskimäärin käytti. Mutta se nyt ei ole mikään huono asia. Ja tässä taas keskeytymisestä, niin romaniopiskelijoiden opinnot keskeytyy hieman useammin siellä aikuislukioissa kuin muiden. Tässä on sitten romanit itse kertoneet, että miten he ovat suorittaneet ylioppilastutkintoja tai ovatko suorittaneet, niin ainoastaan 8% oli suorittanut ylioppilastutkinnon ja sitten 8% oli myös suorittanut ammattikorkeakoulu- tai yliopistotutkinnon. Nämä ei ole varmaankaan samoja ihmisiä, koska siellä on ilman muuta sellaisia ylioppilaita, jotka ei ole jatkanut, ja sitten toisaalta sellaisia esimerkiksi ammattikorkeakoulun suorittaneita, jotka ei ole ylioppilaita. Mutta tämä sattui nyt menemään näin, että on samat luvut. Sitten siellä mä lyhyesti kerron vapaan sivistystyön oppilaitosten tilannetta. Sanoin tuossa aikaisemmin, että kaikki osoittautui kansanopistojen opiskelijoiksi. Tämä on niinku kohtuullisen tasan, ei nyt ihan, mutta et naisia on tässäkin 58% ja miehiä 42%, mutta kuitenkin tämä on selvästi jollain tavalla niinku tasaisempi tämä naisten ja miesten kuva. Siellä suoritetaan vapaan sivistystyön oppilaitoksessa tai suoritettiin tuona lukuvuonna niin ammatillista perustutkintoa, avoimen yliopiston kursseja ja kymppiluokkaa ja sitten työvoimakoulutusta. Kansanopistoilta tuli ihan selkeästi semmoiset hyvin ytimekkäät vastaukset, että romanit sopeutuvat hyvin opiskelijaryhmiin. Ja tässä oli taas tämä, että opinnot keskeytyivät hieman useammin kuin muiden opiskelijoiden, mutta tässäkään ei ollut kauhean isosta eroista kysymys. No sitten mä näytän hieman, että minkälaisia mielipiteitä romaneilla oli ammatillisista opinnoista, lukio-opinnoista ja sitten näistä korkeimmista opinnoista. Eli te näette, että siinä siis suuri joukko suhtautuu myönteisesti kaikkiin näihin. Mutta tämä ammatillisten opintojen palkki, niin se myönteisyys on ihan selkeästi nähtävissä, että se on ehkä niin kuin tuttu ja turvallinen kanava ja hyväksi havaittu.
Se on mielenkiintoista, että romanit suhtautuvat myönteisemmin ammattikorkeakoulu- ja yliopisto-opintoihin kuin lukio-opintoihin. Mun veikkaus on se, että hyvin monet romanit on tietoisia, siis tämmöiset koulutusaktiiviset romanit on tietoisia siitä, että ammattikorkeakouluun pääsee niin kuin toisen asteen kanavaa pitkin. Eli mä olettaisin, tämä on nyt ihan mun päätelmiä, mutta olettaisin, että se johtuu siitä. Mutta lukiokoulutus on jonkunlainen ongelmakohta kyllä. Siellä oli kysymys myöskin, että miten romanitausta vaikuttaa opintoihin, heidän oma käsitys siitä. Niin tässä näkyy miesten kuva, eli yli puolet oli sitä mieltä, että ei mitenkään vaikuta, mutta sitten kielteisesti koki 29% koki vastaajista, että se vaikuttaa niin kuin kehnosti. Tämä oli naisilla näin paljon pienempi. Eli tämä myönteisyys-kielteisyysakseli näyttää taas niin kuin mielenkiintoisesti erilaiselta naisista ja miehistä. Mä sanon tässä vaiheessa, että me oltiin melko hämmästyneitä siitä, että naisilla oli kauhean paljon paremmat kokemukset työpaikoilta, niin kuin työpaikalla tapahtuvan oppimisen työpaikoilla. Huhhuh. Eli tämä on minusta kauhean mielenkiintoista, koska mä olisin kuvitellut ihan suoralta kädeltä, että naisten, niin kuin romaninaisten vaatetus esimerkiksi aiheuttaisi jotain semmoisia kielteisiä asioita, kielteisiä kokemuksia työpaikoilla. Niin tämä oli minusta ihan jotenkin outoa, että se näkyy selvästi, että naiset kokivat jotenkin positiivisempana ne työpaikkajutut kuin miehet. Tässä ihan viimeisiä kysymyksiä, niin me kysyttiin, että miten vastaaja kokee, että onko romanien kouluttautuminen mennyt parempaan suuntaan, huonompaan suuntaan tai en osaa sanoa mihin suuntaan. Niin tässä näkyy, että 85% kaikista vastaajista oli sitä mieltä, että se on mennyt parempaan suuntaan. Samanlainen kysymys kysyttiin työllistymisen suunnasta, niin se on heti paljon huonompi. Eli vain 65% sanoo, että parempaan suuntaan, mutta onhan toikin nyt reippaasti yli puolet, että tämä olisi voinut mun mielestä olla niin kuin niiden avovastausten mukaan niin huonompikin. Romanit on ehdottomasti koulutusmyönteisiä tänä päivänä tämän selvityksen mukaan. Siellä oli paljon sellaisia avovastauksia, jossa kirjoitettiin siitä, että miten romanien pitää keskenään vielä niin kuin muuttaa joitakin asenteitaan ja miten heidän pitää kerätä rohkeutta enemmän ja niin kuin tämän tyyppistä pohdintaa. Mut sitten siihen kysymykseen näille ihmisille, joilta puuttui päättötodistus, niin siellä joka kolmas vastaaja halusi suorittaa päättötodistuksen. Ja
Ja kaiken kaikkiaan, siis koko tästä joukosta, niin puolet toivo voivansa opiskella jotakin aikuisiässä. Et nämä on minusta niin tosi hienoja lukuja. Ja se, mikä tuli niin kuin valtavan monessa vastauksessa esille, niin oli se, että he kokivat tarvitsevansa tosi paljon henkilökohtaista rohkaisua ja erilaista ohjausta opintoihin. No mä aikaisemmin viittasin siihen, että opetushallitus teki joitakin johtopäätöksiä näiden tulosten perusteella, ja me ollaan tehty siis tällaisessa muodossa ne johtopäätökset, että me ollaan tehty siis 10 toimenpideesitystä. Nämä on tässä vaiheessa esityksiä, koska meidän rahoitus on osittain, se on varmaan jotakin me pystytään tekemään niin kuin meidän romaniväestön koulutusryhmän ihan virkatyönä ja meidän rahalla, mutta voi olla, että me tarvitaan niin kuin jotain lisäpotkua näiden, että nämä toimenpiteet muuttuu ikään kuin aktiiveiksi. Siellä oli valtavan paljon sitä semmoista ihan perustiedon tarvetta, niin tuossa on listattuna tämmöinen esitteen tyyppinen, missä käytäisiin ihan käytännön asioita läpi. Ja nimenomaan, niin kuin, että se olisi kirjoitettu aikuisille romaneille. Sitten tämä kuulostaa vähän kummalliselta, että mitä tarkoittaa, että laatii selvityksen romaninuorten koulutuksesta, syrjäytymisestä sekä toimenpideesitykset sen ehkäisyyn. Tämä on siis siitä meidän perusopetuksen selvityksestä asti ollut jollain tavalla niin kuin takaraivossa, että meidän on pakko löytää niin kuin ne romaninuoret, jotka tänäkin päivänä putoilee sieltä koulutuksesta pois. Ja tämä on semmoinen yhteistyötoimenpide, että tätä me ei voida yksin tehdä. Me varmaan samalla tavalla kun tehtiin silloin perusopetuksen tuen toimenpiteissä, niin me kierrettiin aika paljon maakunnassa tapaamassa romaniyhteisöjä, niin tämä on ihan samanlainen juttu, että meidän täytyy erityyppisten tilaisuuksien yhteyteen saada tällaista tiedotustoimintaa ja niin kuin, että voidaan tavata niitä nuoria ja aikuisia, jotka haluavat kouluttautua. Sitten tuossa on Oulun kaupunki on tuottanut tämmöisen sähköisen lukio-oppaan romaneille. Ja siis se on tehty ainakin osittain niin kuin meidän rahoituksella. Ja tämä on semmoinen, mikä meidän täytyy ottaa jotenkin paremmin hallintaan, että me ollaan sovittu Oulun kaupungin kanssa, että me ruvetaan sitä levittämään. Sitten meidän täytyy myöskin niin kuin tavata näitä aikuisia kouluttavia oppilaitoksia. Se ei suinkaan tarkoita sitä, että minä ja Satu Blomerus kierrettäis tapaamassa kaikenlaisia ihmisiä, vaan tämä tarkoittaa kyllä sitä, että opetushallitus tekee tässä semmoista sisäistä työtä, ja tämä otetaan niin kuin meidän talon agendalle jotenkin vahvasti. Me ollaan oltu esittelemässä tätä niin kuin ammatillisen koulutuksen puolella jo. Ja meidän niin kuin opetushallituksen johtoryhmälle Satu Blomerus oli kertomassa myös näistä ongelmista muun muassa. Ja tämä on vähän samantyyppinen sitten tuon sivun viimeinen toimenpideesitys,
siitä, että opetushenkilöstön täydennyskoulutuksissa niin kuin näistä vaan pitää jauhaa, koska monet opettajat ajattelee, että kun ei mulla ole romanioppilaita, mutta sitten seuraavana vuonna on. Eli tämä on sellainen yleinen tiedottamisen paikka. Sitten Diakonissa laitoksella on tämmöinen Amigo-mentorointihanke. Meidän ohjausryhmässä on mukana toi Nana Smulovic sieltä. Ja tämä mentorointihanke on sellainen, että mä en tunne sitä kauhean hyvin, mutta mulla on se käsitys, että maahanmuuttajanuorilla on tällainen vapaaehtoinen aikuinen, joka tukee heidän koulutustaan. Ja tämä oli Nana Smulovicin idea, mikä musta on aivan mainio, koska tämä sopisi ihan hirveän hyvin romaniopiskelijoille myöskin. Sitten tuossa selvityksessä tuli esille, että tämmöiset niin kuin erilaiset teoriaopinnot koettiin niin kuin romanivastaajien puolelta hankaliksi. Eli tässä me koitetaan järjestää jotain semmoista yhteistyötä tiettyjen oppilaitosten, ei vielä tiedetä, että minkä oppilaitosten kanssa, mutta yritetään saada jonkunlaisia sellaisia klinikkatyyppisiä malleja tueksi teoriaopintoihin. Ja sitten tässä on tämä romanijärjestöjen kanssa tehtävä yhteistyö. Eli tämä on minusta äärimmäisen tärkeä niin kuin romanien tavoittamisessa ja muutenkin niin kuin semmoisten järkevien mallien kehittämisessä. Me ollaan toki tehty jonkun verran aikaisemminkin, mutta ei tarpeeksi. Ja sitten siellä on ihan viimeisenä niin tällainen ajatus siitä, että kun Suomen uusi yrityskeskus on tehnyt erilaisia yrittäjäksi oppaita niin kuin erilaisille ihmisille, niin tässä heräsi semmoinen ajatus, että kun romanit on mun mielestä niin kuin ihan mahdottoman, en tiedä kuulostanko Suomen hallitukselta, mutta tällaisia yrittäjähenkisiä. Eli tämmöinen opas voisi olla sellainen, joka toisi niitä käytännön juttuja niin kuin heille, mitkä saattaa olla vaikeita niin kuin käytännön tasolla. Mutta romanit on sillä tavalla, haluan vähän selventää, että mitä mä tarkoitan sillä, että yrittäjähenkisiä, siis varmaan keskimääräisesti suomalaisia niin kuin sosiaalisempia. Heillä on sen tyyppistä lahjakkuutta, joka ikään kuin istuu siihen yrittäjämalliin. Ja tuossa noissa vastauksissakin näkyi semmoinen jonkunlainen siivu vastaajia, jotka kokivat, että koulu on mennyt ihan huonosti, mutta elämässä olen hyvin pärjännyt ja sillä lailla, että mun mielestä niin kuin tämäkin asia pitää ottaa jotenkin, että yrittäjyys voisi olla ihan mainio tie. Mä luulen, että tämä oli nyt mun viimeinen dia. Eli meillä on ehkä muutamalle kysymykselle aikaa. Olkaa hyvä. Mä kysyn ihan sen, että miten te tässä kyselyssä ja tässä julkaisussa määrittelette sen romaanin, että oliko sillä taustamuutyynä sitä esille, että jos toinen vanhemmista vain on, niin oliko jotakin vaikutusta tulokseen?
Ei. Siis me ei määritelty, me annettiin semmoiset ohjeet muistaakseni aika tarkkaan niin, että jos opiskelija on jollain tavalla itse niin kuin antanut sen tiedon, että olen romani tai kokee itsensä romaniksi, että me ei ruveta määrittelemään sitä mitenkään. Että se on ihan, että millä tavalla ihmiset itse identifioituu. Ja sitten siis, kun me käytiin hirveän paljon kaikenlaisissa tilaisuuksissa, missä oli romaneja läsnä, niin sielläkin niin se lähestyminen oli sillä, että jaettiin lomakkeet ja pyydettiin vastauksia aikuisilta romaneilta. Että ainoa oli se, että sanottiin, että alle 18-vuotiaat ei täytä sitä, mutta että he niin kuin itse määrittelivät itsensä.